Va, via, via, via! Va bene, Amirino! Via, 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 via! Vaxo! Va bene, Ami, via, via! Ees näin, sininen, loistava! Ja mennä tekee, mennä tekee! Ja vie, vie! Ja Nikke myös alaspäin täysiä! Ai Almari, hienoo! Vähän orko. Maali potku! Siit sininen, mitä tehdään sillä aikaa, kun maalivat jake pallon? Onks älä karkaa? Kato missä on täällä tyhjä tila. Levitapaa, tänne päin. Levitapaa, enemmän. Täällä on sivuraja. Näin. Kunnon potku, Jalmari, jos ei pysty helppoa antaa. Kunnon vauhdilla, Jalmari! Ja apua Punikaikselle! Pela, Jalalla! Sininen! Apu kaverille, eiks niin? Aksu! Vetä pidä, vastustaja! Läppä! Tule vaan! Uudestaan sininen, mitä tehdään? Tämäpä menee! Mä olin Jalmari! Väväppää! Halua hei sininen! Nikke peli mukaan nyt! Mukaan! No missä tila? Pallo keskelle ja aloitetaan leki! Peli mukaan! Ei no me antaa kulma Leksa! Sit kuus sen aikaan. Nikke! Pitää uskaltaa! Pallo! Rohkeemmin vaan, kovempaa! Men lähemmäks haluamaan palloa, ala pelaamaan! Ja uskalla! Uskalla sininen! Anna mennä! Hyvä, ei ne loistava hyökkäys! Uskalla kotila! Jaksu, vielä lujepaa! Hyvä Niklas, loistava! Ja Jalmarille apu! Mä Jalmari! Niklas, jätä väpälle pohjaa, saat laittaa! Ylemmäs! Nikke ylemmäs! Ei tarvi liikaa väpä! Aksu, ava laita! Peruuta vähän! Siihen Aksu, siihen! Vie! Vielä Aksu, vielä! Loistava, jes! Loistava! Jalalla vaan! Apu! Hyvä Jalmari oli! Heti hereillä sininen, heti! Väinö, ketä pidät? Ja apu Jalmarille, mihinkä voi syöttää! Loistava sininen! Väväppä, loistava! Hyvä Jalmari oli! Leki hei pelaa meidän kulmapotku! Anna vaan väpä! Mikkiä Petku liikettä! Hyvä Aksu! Jalmari! Tarjoaa puola puolelle!
Lukas tähän näin, lippistä pois. Oliver Hilma! Sininen hereillä! Jimi menet kärkeen Benjaminin tilalle. Vielä lähelle, sininen lähelle! Peli Aksu! Hujaa! Vielä! Vänikkee, hyvä Aksu! Ja vielä! Vänikkee! Loistava Niklas! Oliko se vapari vai mikä? Benjami! Benjami vaihto! Vapari. Aksu! Tuu vaihto! Tää laita. Me vaan tekee maalin. Ikke, maalille! Yhden pitää mennä maalille! Akseli menee tuonne toiseen laitaan. Kohta! Kohta, ei vielä. Kasvus tarjoa vaihtoehto! Anna mennä vaan! Otan Niklaksen vaihtoehto. Yläriman alle! Hyvä Olli! Hyvä Nikke! Vaihto! Toi kauempi laina, nyt saa mennä. Löydä vastustaja pelaaja sieltä. Rasmus, löydä vastustaja pelaaja! Hyvä Olli Nikke. Maalita tehdään maalit, sinne mennään. Musta sivureet saa lähteä kuljettaa, jos on tila. Lähde kuljettaa. Ohi vaan. Sä nopea pelaaja, sä pääset ohi. Rohkeutta lisää. Jos on tyhjä väylä laidassa, niin anna mennä vaan. Käy tekee vähän maaleja. Nopeampia ratkaisuja laidasta ylös vaan. Hyvä Väinö! Mene vaan Akseli! Ohi vaan! Hyvä Akseli! Vie ylös! Hyvä Jimi! Vielä! Hyvä Sininen! Ees ja löydät tilakentältä! Sininen puolustaa! Mukaan sininen mukaan! Ja vielä löydä vapaa! Väpä, paikka! Vie Rasmus, vie! Ohi vaan! Ohi! Siihen Rasmus, siihen! Ota kiinni! Kiinni! Lähelle Rasmus, lähelle! Lähelle! Hyvä Rasmus, näin mennään! Hyvä Jalmari! Jalmari heti! Sininen heti! Heti! Mennä vaan Rasmus! Vie sininen apu sinne! Vielä! Vielä! Nyt! Tää leikki vielä! Vää! Kohta kun vaihdetaan, niin Nikke, pohjapelaaja. Nyt voit jäädä aina puolustamaan tänne. Paitsi jos saa pallon, niin silloin saa lähteä hyökkään. Jimi, heti katki siitä! Heti katki! Ota vaan ja anna mennä! Mene! Auta! Loistava Jalmari! Väleki! Benjamin, kun vaihdetaan, että menet uudestaan kärkeen. Ja sitten kun vaihdetaan, niin Aksu menee tuonne kauempaan laitaan tällä kertaa, tuonne toiseen laitaan. Jätä Rasmus pallo siihen ja puolustaa! Jimi kans! Kiinni Akseli, kiinni! Ei saa katsella palloa! Mennä! Oot Rasmus nopee! Sun on!
On, on sun. Jes. On vieki, on vieki. Leki vaihdetaan. Rasmus ja vielä. Aksu, kentälle. Hereillä, hereillä. Benjamin kärki. Aksu, se laita. Apa tuu lepää vaan. Aktiivinen vaan, aktiivinen vaan. Anna helppo, jos on. Ja missä ois, missä ois. Liikkeelle, Nikke, kunnolla liikkeelle, hyvä. Loistava Rasmus. Ja vie pallo. Jimi, pois, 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 pois. Hyvä Rasmus, jees. Ovepaa vaan, Nikke. Hyvä Benjamin, jees, käy tekee vaan. Loistava. Vie, vie, vie. Loistava Peikku. Hyvä Rasmus, vielä, vielä, vielä. Hyvä leikki, hieno peliä. Ja hetikin, hetikin. Vie, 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 vie. Vielä sininen alas, jokainen alas, alas. Loistava Jalmari. Vitsi siellä on toi libero aina. Aksu, paine, paine! Ota, ota! Ota pois! Ja vie! Hyvä työ, Aksu! Rasmus! Pitää päästä vähän lähemmäs nyt. Enemmän maalipaikalle. Ja sininen löydä vapaa pelaaja sieltä. Kiinni vaan! Kiinni, kiinni! Tulkaas vähän kauemmas rajasta. Vähän kauemmas. Vai Jalmari heti, pystyykö? Kato heti, kato heti! Yleensä kun mennään heti, niin on tila mennä. Ees Rasmus, käy tekee, käy tekee! Oo, lähemmäs vaan vielä. Taas löydä sininen, on vapaa pelaaja, Nikke nosta. Nosta ylemmäs silti, vaikka on pohja. Älä jää roikkumaan. Ainakin puoleen kenttään pitää mennä. Viivan yli vaan. Väleki! Taas löydä vapaa pelä, Benjamin, ketä pidät? Hyvin haettu! Vie, vie, vie! Siihen Nikkeen, siihen! Loistava työ, sininen! Mennään, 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 mennään! Hyvä Jalmari oli! Sitten kaikki vaan huudettiin, että käsivirhe! Rasmus käänny! Noni, keskitytäs jokainen omaa peli. Mitä? Rasmus, ketä pidät? Hyvä Nikke, hieno! Vie Aksu, vie, vie! Lähelle vaan, lähelle! Hei, hyvä Aksu! Hyvä Nikke, vie vaan, vie vaan! Hyvä leikki ja siinä löydä omat! Pää kääntyy, yksi ottaa sen, jos lähtee kuljettaa! Aksu! Ota kiinni, jos lähtee kuljettaa! Aksu pallollinen! Ja heti, missä olisi tila? Ai hyvä Jalmari. Loistava. Siihen Peikku, siihen. Vie, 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 vie. Vie, näin. Loistava Nikke, käy tekee, käy tekee. Vie, jatka, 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 jatka. Loistava työ, Nikka, saatiin pallo meille. Ja missä olisi tila, Rasmus, missä tila? Ei, ei millään. Liikkeelle vaan, liikkeelle vaan. Hyvä Jalmari. Sininen, sininen, pela, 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 pela. Hyvä ratkaisu, Aksu. Pallo, pallo. Menetetään pallo, niin se lähin pelaaja iskee heti. Siis sininen, mennään. Heti kiinni siihen vastustajaan, lähin pelaaja. Näin, loistava akseli.
Tällä ei mennä. Sit löydä vapaa pelaaja siitä. Yksi ottaa pallollisen. Hyvä Jimi. Hyvä Akseli. Jees, hyvä sininen. Jatka Jimi, jatka, jatka. Vie, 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 vie. Vielä, vielä. Akseli, vielä, vielä. Pää, vie sininen meidän on. Hyvä Benjami. Jees, se sin mennään. Nytte. Hyvä Väinö oli! Ja maalivahti! Ja kaikki alaspäin sininen, kaikki tullaan nopee! Hyvä Väppä, hieno, ylös vaan! Hyvä Jalmari, jees ja siinä mennään! Vie sininen! Sinne Väinö, tee vaikee! Näin, loistava! Vie! Alas täysiä! Akseli ehtii! Vie! Hyvä Jalmari, Akseli vaikee! Näin, ja vaikee! Hyvä Jimi! Jes! Hyvä sininen! Ylöspäin! Missä Pekutila, missä tila? Missä tila, Pekko? Liikkeelle! Jalalla, missä tila? Apu Jalmarille! Ei se meidän on. Sitten vaan sininen jatkaa. Onks tilaa mennä? Äsken oli tilaa kuljettaa, ei oo enää. Missä olisi tila nytte? Saa lähteä kuljettaa. Näin vaan, tee ratkaisu. Näin. Hyvä Akseli. Ja pallo liikkeelle! Vie! Ei mitään sininen, pallo keskelle, jatketaan! Akseli, nopeammin vaan pallo liikkeelle, älä pysähdy senkaan. Pitää nopeampi ratkaisu, joko syöttö tai reilu kuljetus. Selvä paikka oli, käytetään silloin. Lähemmäksi vaan, kun tulee syöttö. Akseli, liike! Loistava läppä! Väppä ja hei, heti puolustaa, heti! Vie, älä jää kattele, miten Peikku pärjää, tuu auttaa! Mä Benjami, vie sininen! Hei, sininen! Älkää jääkö kattoo, miten Benjami pärjää yksin, tulkaa siihen alapuolelle apuun! Siin mennään, me saadaan vielä! Tiimi ohi vaan, uskalla vaan. Jees, hyvä Väppä. Siihen mukaan, sininen mukaan. Hyvä Väinö, lähelle vaikee. Näin. Väppä, saatiin palkinto, meidän kulma! Sitten kun vaihdetaan, Aksu, me kärkipelaajaksi. Aina tekee maaleja. Rasmus tää laita ja Niklas menee tuonne kauempaa laitaan. Hattakan, onko helppo antaa kulma, kun mitään liikettä ei ole? Pitää liikkua silloin, kun kulma annetaan. Edes vähän. Ja liikkeelle, Akseli, liikkeelle! Mennään siihen vastustaan, otetaan se pallo pois. Hyvä Akseli, hyvä Jimi, vie siniselle pallo! Katsellaan vaan, siihen pitää mennä. Joka ikinen. Vali Väinö, oma paikka! Ai, loistavaa! Ja vielä, siihen, lähelle, Peikku, lähelle. Näin, loistavaa, jes! Upea palloristo. Ei mitään, Pekku. Hei, Leki vaihtaa samalla. Väinö ja pohjapelaaja vielä.
Lepää siinä, ei ole pakko joka kerta mennä hyökkäykseen mukaan. Vedään henkeä välillä. Loistava pallonristo tässä laidassa. Aivan upea. Taidetta suorastaan. Missä vapais? Missä olisi tila? Missä olisi tila? Liikkeelle, liikkeelle! Me auttaa! Vie Nikke, vie! Laita, hyvä Eino! Olla ketä pidät laidassa! Et saat laituriin! Nopeemmin vaan sininen pallo liikkeelle, älä pysähdy pallottaa! Tulee heti vaikee! Pidä omalla, Rasmus, pidä omalla! Ota vaan pois! Ota vaan! Uskotaan pojat syötellä! Mukaan mukaan! Kukaan ei syötä kävellä vapaan tilaa! Meitä puuttuu täysin! Maksu auttamaan, auttamaan! Mä Rasmus! Väpä, voit nousta vähän, jätä Jalmarille tää. Nikke, Aksu, maaliteko! Käy vaan hakee, käy vaan! Hyvä ratkaisu, Aksu! Hyväksä Rasmus, kiinni vaan! Hieno Väinö! Ja sininen, mennä mukaan mutki! Aksu, mene vaan! Pallo palloon! Ylemmäs Rasmus, ylemmäs jo! Pallo palloon! Apuja Viitorille! Mikke mukaan, jaksa, tseppa! Mie sininen! Puolustaa! Rasmus, tuu vaan! Väpä, pelaa! Benjamin kentälle! Mikä mä oon? Me pelaa vaan. Me kär... Ei, jää tää lait. Kannattaako jätkiä jäädä vierekkäin siihen? Ei, sori, jos on kulma, sori! Puolustaa! Jos on kulma. Mun moka. Sitten leki mennään. Ei kaikki karkuu. Peikku tää laittaa. Ei kaikki karkuu. Pystykö tulee helpommin pelattavaksi, Penkku? Ai, hyvä liike. Ääntä vaan. Ja sinne! Hyvä Benjamin! Nikke, ota pallo siitä, väpä! Pelattavaksi siihen, helppo! Aksu, levitä, mene sinne maalille vaan, mene maalille! Ja pela sininen! Pelattavaksi, Viitori, pelattavaksi! Hyvä! Aksu, jos on kärkipelainen, maalille! Vie Nikke, vie, jatka! Vie! Joo, tuut vaihtossa käymään! Joo, vaihdas käymään! Joo! Jätä Pekku siihen ja maalille jo! Aksu! Mene ylemmäs vaan, kun niillä ei ole kaikki täällä! Aksu, ylemmäs vaan! Ylemmäs jo! Yeah.
Vielä lähelle! Vääpä meidän on hyvä palkinto! Meidän on leikki, meidän on! Hakekaa vaan! Maalipotku! Maalipotku! Maali pitää haalaa! Pystyykö Rasmus pelaa? Jimi, Akseli! Ei kentälle vielä! Tähän! Kerronko? Hyvä leikki! Mä peniä vie! Auta! Kauemmas. Eikku väännä! Hyvä Aksu! Ei pelata kädet yhdessä, ei voi pelata kädet yhdessä. Pidä kaveri kiinni, ota kaverista. Aksu, mene! Kärkipelaaja, mene! Aksu, tuu vaihto! Nope! Jää Jalmari, jatka! Jää lähelle, veto pois! Joo, sitten Jaakka tänne, Vihto Jaakka, laittaa tänne. Meneekö Rasmus kentällä? Joo. Väinö! Rasmus pohjapelaaja. Nikke! Jimi kauempi laita. Vääntö. Loistava veto tuolla. Hirveä tykki. Ei saa päästä vetämään! Vie sininen, vie! Lähelle! Ai. Ei mitään, huono säkkä! Kolme peliaikaa. Lainto, hienot paikattu. 5 minuuttia varmaan. Ei enää ehdi vaihtoo. Me saatais ottaa mun mielestä yks. Anta. Pallo keskelle penkkuja, peliä vaan! Pelinohjaaja! Yks lisä. Kuka jaksaa? Minä jaksan. No mene. Muiten. Me vaan pohjapelaajaksi Rasmus ylöspäin keskelle. Me Rasmus kärkee toinen. Toinen kärkipelaaja. Ei voi tulla meidän läpitte. Oi, Paavo herätys. Oi, hyvä yritys. Jees, hieno Rasmus vie. Kuma Jalmari, kato missä ovat. Ja lähelle sininen, lähelle jaksat. Missä olisi tilaa? Loistava ratkaisu, Jalmari! Ja niin kuin, että jos täällä ei olisi tätä näin, niin me oltaisiin monta kertaa mennyt. Tää on seisomaan oma rankkari, on sinnekin takki. On, se on tuloksellisesti se toimii. Siitä, kyllä mä väittäisin, että jos mekin jätettäisiin, niin opetettu tommonen, niin ei sitten moni tulisi läpi. Ei sille voi mitään. Ei se pelkästään siihen tietty kaadu. Jälleenkin hei halutaan. Akseli ylemmäs jo valmiiksi. Jätä pohjapelaajalle se. Jimi ylemmäs valmiiksi jo. Ylemmäs vaan. Akseli aktiivisempi. Kato nyt tällä. Nyt tuossa syöttö Jimille. Tuo oli ihan hyvä ohitus ja... Rasmus oli! Väppää, nyt tehdään sininen! Siihen Rasmus, siihen! Pallo! Rasmus! Saksako Nikke pelata vielä? Oliver, pallo lyödään! Tai menee kohta kyllä poikki. Kattaaks kaikkien jäädä siihen keskellä sininen seisoo? Jimmy, kannattaisko levittää, Jimmy?